Kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Näin sanotaan usein tämän ohjelman lopussa, mutta tällä kertaa myös alussa sen kunniaksi, että maanantai aloittaa viikon. Olen sen ensimmäinen päivä ja ainakin 2/3 on tulossa varsin kuninkaallinen viikko. Ihan oikeasti vai? Heikälä. Niin. Koskela. Joo. No en mä tiedä. No ihan sama. Ihan sama mulle, ei ole penikäkin. Mä en ainakaan luottaisi mihinkään, mitä tässä ohjelmassa sanotaan. Tänään keskustellaan Saksasta ja siitä, kuinka Saksassa paljastui viime viikolla pitkälevityssuunnitelma, jossa tarkoitus oli ottaa haltuunsa paitsi rakennuksia, myös se sapeli, jolla Saksaa hallitaan. Mutta puhutaan siitä vähän tuonnepana. Miten siinä arvostuksiin? Joo, tällainen kansainvälinen psykologinen tutkimus tehtiin, jossa on kaikki eri kulttuureja 14 eri maassa. Niin tutkijat pyrkivät selvittämään, että mitkä on sellaisia asioita, jotka nostaa ihmisen statusta ja mitkä sitten laskee. Mm-hmm. Niin tämä paljastuu sellaisia mielenkiintoisia juttuja, jos osa on sellaisia, joita voisi ehkä arvatakin, mutta sitten osa on niin kuin vähän yllättäviä. All right. Käydään nopeasti läpi, että mikä muun muassa on kaikkein arvostetuin ominaisuus ihmisellä, niin se, että hän on luotettava ryhmän jäsen. Ei yllätä. Vasta sen jälkeen tulee, että hän on älykäs. Eli älykkyyttä arvostetaan korkealle. Ja sitten kun mennään tästä alaspäin, niin muun muassa se, että sä oot aina kiltti tai kova tekemään töitä, niin niitä arvostetaan vähemmän kuin sitä, että sä oot luotettava ryhmän jäsen. Ehkä tämä on niin kuin liskuaivojen tasolla niin kuin ihan ymmärrettävää. Niin, jos sä oot nakkikone, niin harva sua arvostaa siitä. Kaikkein eniten statusta laskee, jos sä epäonnistut ryhmätehtävässä. Eli just tällainen niin kuin survivor-ohjelma, jota säkin oot kattonut, että jollekin annetaan tehtävä, että pidät tuota tulta yllä, sitten sen vahtivuorolla se sammuu. Niin se on niin kuin sellainen, mitä homo sapiens halveksuu enemmän kuin melkein mitään. Enemmän kuin sitä, että sä oot tyhmä, tunnettu varas tai epähygieninen. Mulla ei kyllä siis sanotaan mun preferenssit on hygienia ensin. Karlo ei koskaan peseydy ja hän on varas, mutta hän pitää tulen yllä yöaikaan. Pedot pysyy loitolla. No sitten, hieno mies. Joo, ja siis jos sä oot tuolla vaan hyvän tuoksunen varas, niin se riittää mulle, koska siihen voi luottaa. Sen sijaan tosiaan nämä haisulit, niin ne ei valitettavasti nauti multa arvostusta, mutta mähän on vaan mä. Yllättävän korkealla näissä asioissa, jotka laskee yksilön statusta, on se, että yksilö on kykenemätön hillitsemään seksuaalista käyttäytymistään ollessaan humalassa. No, niin tämä yhdistää kaikkia kulttuureja, että kukaan ei dikkaa läppiästä. Joo, tai mikä sitä on, tämä male gaze-ajasta. Eikö sekin ole nykyään jo häirittää, jos sä katsot liian pitkään? No saattaa olla. Mutta tämäkin on niin kuin jotenkin uskoa palauttavaa ihmiskuntaan. Että vaikka meillä on niin kuin patriarkaalisia kulttuureita jossain Itä-Afrikassa tai Lähi-idässä, niin ei sielläkään kuitenkaan olla kovin erilaisia noin niin kuin ihmisyyden tasolla. Että joku perseilee tolleen, niin se niin kuin paheksunta, mikä siitä tulee, kulmakarvat nousee ylös ja status laskee. Niin, no muslimimaissa nyt tunnetusti ainakaan niissä kaikista niin kuin intohimoisimmissa muslimimaissa niin ei tietysti perseitä vedetä ihan joka viikonloppu. Mitä vielä? Oletko sä tietoinen, että Saudi-Arabiassa on asukasmäärään suhteutettuna enemmän alkoholiperäisiä maksakirroositapauksia kuin Suomessa? No se voi olla, että se harjoituksen puutetta ei. maksaa ei kestä. No niin, mutta en mä tiedä sitten, että katpäissään, niin tuleeko mieli puristella ihmisiä ilman lupaa, en osaa sanoa, mutta mä ymmärrän ton kyllä, että kukaan ei arvosta. Oliko muuta vielä listassa, mitä pitäisi erikseen nostaa? No, täällä on myös sellaiset, että sä tuotat häpeää perheelle. No, se ei ole yhtä paha kuin se, että sä oot laiska tai läpit kännissä tai jotain. Joo. Eli laiska, yhteistyökyvytön läppiä. Joo, ja tyhmä. Tyhmä, ruma ja epähygieninen. Niin silloin voidaan sanoa, että sulla ei ole kovin korkea status yhteisössä. Joo. No, tästä listasta varmaan helppo päätellä itse kunkin, että kaikki ne asiat, missä ajattelet, että arvostus nousee, eli niin kuin, mitä se nyt ikinä kullaan on, niin ne on aika kaukana kuitenkin sit sieltä. No ilmeisesti tässä ei esimerkiksi mainittu Ferraria laisinkaan. Niin. Tosi iso jahti. Sometykkäysten määrä, onko sitä mainittu? Ihmiset on vaan sillä tavalla, että hetkinen, että mikä toi jätkä on, ajelee punaisella Ferrarilla.
Tästä voidaan muuten rakentaa aasinsilta seuraava aiheeseen, koska mulla olisi näyttää sulle kuva herrasta, joka takulaa jälee punaisella Ferrarilla, joka liittyy nyt tähän äärioikeistolaisen salaliittoon, minkä sä tuossa äsken mainitsit. Ahaa, se ei ole Vesa Keskinen kuitenkaan. Tässä on kuule Heinrich 13 omassa elementissään. Hänestä on löytynyt monenlaisia kuvia, mutta tämä oli musta paras. Vihreällä pikkutakilla, eikä pelkästään vihreällä, vaan neonvihreällä pikkutakilla varustettu herrasmies, joka näyttää ehkä pikkasen Flavio Briatorelta. Totta, ihan Flavio vibat tuossa, tuommoiset hienot muoviset aurinkolasit päässä. Ja muutenkin aika tolleen, niin kuin, mitä mä sanoisin, vähän erinäköinen kuin kuninkaalliset silloin Habsburgin aikaa. On, mutta nykyään kuninkaallisen pitää peittää omaa valtaansa pukeutumisellaan, päinvastoin kuin joskus sitä korosteltiin. Mutta tuo vihreä rotsi, niin se kyllä, sanotaan näin, että jos Heinrich meinaa olla niin kuin avioliiton ulkopuolisessa suhteessa, niin tuo vihreä rotsi kantsiin vaihtaa. Tee fuckiin, kun kävelee hotellista ulos. Kyllä. Mm. Ja eihän varsinaisesti ole edes mikään kuninkaallinen. Saksahan siitä automaatissa oli semmoisia ruhtinaskuntia, joita oli monta kymmentä silloin ennen. Joo. Ennen kuin sitten Saksa yhdistyi, niin tämä kaveri on yhden sellaisen vähäpätöisen Itä-Saksassa sijaitsevan kuningaskunnan ikään kuin perinteen jatkaja. Voi miten säällittävää. Mutta ei niin kuin virallisesti mikään kuningas. Mutta hänestä oli tarkoitus tehdä tämän uuden Saksan, joka korvaisi tämän liberaalidemokraattisen Saksan, niin kuule kuningas. Okei. Eli vähän samanlainen suunnitelma kuin kuningaspuolueella oli 100 vuotta sitten tämä prinssi Hessen. Joo, mutta paitsi Suomen kuninkaaksi. Tehdään niin kuin laittomasti. No niin. Se olisi vissiin kuitenkin ollut niin kuin about niin kuin sit laillista silloin Suomessa. Mutta joo, siis tämä on ihan käsittämätön kuvio. Sen takia, että jotenkin sitä ajatteli, että ei tällaisia enää niin sanotussa kypsissä demokratioissa ilmenisi. Kaattia kanssa. Koska tämähän on tämmöinen banaanitasavalta skene, vallankaappaus, jossa osallistujat on yllättävän korkean profiilin ihmisiä. Muun muassa Alternative für Deutschland, AfD-puolueen kansanedustaja, joka oli vielä 21 vaalien tullessa, niin siis kansanedustaja. Alright. Entinen kansanedustaja, eli tämmöisiä niin aika silmää tekeviä tyyppejä. Joo, ja siis poliisi paljasti tämän terroristijärjestön suunnitelman, jossa tarkoitus oli, onko se nyt sitä Reichstag vallata, vai mikä rakennus pitikään vallata, mutta idea oli se, että tuolleen niin pyssyllä ja miekalla niin otetaan Saksassa. Joo, mä en voidaan kohta puhua siitä, mitä se käytännössä niin olisi ollut mahdollista, mutta 25 ihmiset on pidätetty ja valtava operaatio vissiin 130 kohteeseen iskettiin samaan aikaan. Totta kai nyt, kun se uhka on tumpattu, niin tälle tekee vähän mieli naureskella, mutta ilmeisen niin kuin pitkälle viety suunnitelma ollut. Ja tässä on tämmöinen mielenkiintoinen skene kuin Reichsbürgerit, eli tällaiset saksalaiset hefet, jotka on sitä mieltä, että nyky-Saksa ei ole legitiimi, vaan se on ulkovaltojen kasaama, tämmöinen niin kuin, ikään kuin sodan voittajien rakennelma, joka pitäisi korvata jollain oikealla Saksalla. No kuulostaa just siltä, että sillä voi olla jotain kaikupohjaa jengissä, että osa porukasta edelleen niin kuin vanhoilla jakolinjoilla. Et en yhtään ihmettele, että tällaiselle löytyy jotain kannatusta, mutta se mikä ihmetyttää, että voi olla niin saatanan tyhmä, että ajattelee, että valtaamalla jonkun rakennuksen nyt väkivalloin, on niitä sitten niinku kymmeniä vai satoja vai tuhansia, jotka siinä on niinku heiluttamassa keppiä, niin todellako tämä on niinku sit se idea, että jos sä valtaat jonkun rakennuksen, jonka jälkeen sä ajattelet, että sitten kaikki sen jälkeen kuuntelee meitä ja sitten me vaan niinku pyöritetään tätä palettia uudestaan, niinkö? Niin, että ihan kuin että sä saat tiedä, TV1 Pasilan vallattua sieltä ja sitten sä menet sinne ruutuun ja sanot, että olemme kaapanneet vallan, tehkää mitä sanomme, niin sitten kaikki ihmiset on silleen, okei. Just niin. Okei. No niin, ruvetaan sitten tottelemaan. No ei, kai tässä mitään. Meillä on uusi herra talossa. Joo. Mutta näiden mielestä siis tämä Saksan keisarikunta oli tämä viimeinen legitiimi. Niin tässä niin palaset loksahtelee hyvin yhteen, niin sitten Heinrich 13 otetaan ja kruunataan sitten. Joo, no... Siis, en mä tiedä, onko nyt liian aikaista, mutta sen verran tämä pieni mies Itävallastakin oppi, kun hänellähän oli tämä tyhmä ajatus silloin 20-luvulla, että kävellään kaupungin kaduilla jo ala-asteelta tutussa muodostelmassa, ei väistetä, jos ei tunneta, jonka jälkeen hänet pantiin sitten böleen, näin niin kuin helsinkiläisittäin sanottuna,
Ja Bölessä hän kirjoitti sitten sen yhden kirjan, jota siteerataan edelleenkin. Mutta siellä käsittääkseni tämä pikku H ymmärsi, että ei se jumalalta näin toimi, että kyllähän tässä pitää niin kuin kansa alkaa kiihottamaan puheen parrella ja sen jälkeen äänestyslipukkeeseen oikea numero ja sitten ruvetaan hommiin. Pitää kunnon demagogiat saada tulille ensin. Mussolini mustapaidatkin hoiti homman samalla tavalla. Eli ensin mennään niin kuin demokratian takauvesta sisään, sitten kaapataan systeemiä. Luodaan diktatuuri. Niin. Nämä yritti nyt mennä niin kuin lähtöruutuun käymättä vankilan kautta. Joo. Se oli selvästikin virhe tässä tapauksessa. Mä mietin, että kuinka paljon siellä Itä-Saksassa, kun Neuvostoliitto otti Saksan haltuun, siis puolet Saksasta, niin siellähän ei koskaan ollut sitä sellaista tietynlaista denatsifikaatiota ihan samalla tavalla kuin länsipuolella. Aha. Niin siellä vaan vaihtui tavallaan totalitaarinen järjestys yhdestä toiseen. Mutta ettei ne olisi sitten ne, jotka osaa laskea 1+1, niin siinä vaiheessa vaihtaneet Argentiinaan aika pikavauhdilla, koska voisi kuvitella, että vaikka nämä on niin kuin serkuksia keskenään, kommunismi ja kansallissosialismi, siinä minkin mielessä, että esimerkiksi tässä mainitussa Mein Kampfissa, niin herra H. siteraa Marxia muutamaankin otteeseen, en ole lukenut, mutta luin tiivistelmän. Niin tämä juttu, että voisin kuvitella, että pikkasen olisi tullut ihottumaan tälle kansallisaatteen kiihko eikö niin kannattajille siinä vaiheessa, kun alkaa kommunisti pitämään jöötä. Joo, kyllä ne on joutunut menemään maan alle, mutta siis ilmeisesti siellä on jäänyt semmoista tietynlaista natsisympatiaa, mitä sitten on ehkä harrastettu esimerkiksi perheen piirissä. Niin. Eli virallisesti on laulettu puolueen lauluja, mutta sitten ollaan oikeasti sukujuhlissa oltu natseja. Joo, ja sitten tiedätkö, illallinen on kaltettu tietyn lautasilla. Pistetään ne piiloon. Kyllä me vielä muistamme, silloinhan suvullamme meni lujaa, valmistimme granaatteja. Mm-hmm. Mutta lännessä niin sille ei jäänyt sijaa. Se itse ruoskinta ja se koko se systeemin puhdistus oli niin perinpohjainen. Niin tämä edustaa nyt sitä Itä-Saksaa, jossa sitten kun muuri murtui 90-luvun alussa, niin oli uusnatseja ja siellä oli niin kuin paljon semmoista liikehdintää osoituksena tästä samasta ilmiöstä. Niin ehkä tämä Heinrich 13 on vähän niin kuin jostain sellaisesta traditiosta, koska natsiaikahan oli kohtuullisen hyvä tämmöisille teollisuusmagnaateille ja vauraille suvuille, koska se teollisuus lähti niin kuin nousuun. Eli rikkaista suvuista tuli aika rikkaita silloin, kun Hitlerille rakennettiin yhtä sun toista. Niin, ja siis eikö kaiken fasismin perustassa ole se, että, ja niin kuin tämä kansallissosialismitermi osoittaa, että nimenomaan suuryritykset ja valtiojohto ovat pyhässä liitossa. Ja eikö siellä sille niin kuin Siemensille ja Porschelle ja Volkkarille ja eikö kaikille löytynyt vähän niin kuin yhteistä tekemistä sitten? Hugo Bossillekin. Niin, siis tämä yksi räätäli, joka oli kuulemma vähän sellainen reppana räätäli, mutta sattui olemaan puolueen jäsen, niin sai sitten kunnian. No, ja siis tekikin aika ryhdikkäät univormut sitten. Näyttää helvetin hyviltä elokuvissa. Niin näyttää. Mutta joo, siis just näin, ja fasismiin tosiaan liittyy toi korporatismi, tuommoinen valtio ja suurteollisuuden. Mä luulen, että se mikä siinä myös yhdistää on se, että kun tämä liberaalidemokratia ikävällä tavalla korvasi se aristokratian. Aikaisemmin Jumala valitsi kuninkaan ja kuningas sai tehdä mitä lystää. Niin näissä piireissä, joissa pidetään itseään edelleen prinsseinä, niin kuka tiesi, se demokratia ei koskaan ollut erityisen kova hitti. Joo, sitä ei nähdä, koska siis se joutuu ikävästi, se nyt tekee duunia, sun pitää pyöriä kaiken maailman toreilla, jakamassataan lippulappuun. Liehitellä kaiken maailman rahvasta ja yrittää olla heidän suosiossa. Ei. Kyllä se niin kuin, siis golfklubilla, niin jos ei se sillä aukea, että puhun Dieterin kanssa saunassa, niin mitä vittua, mitä jaksaako tästä nyt oikeasti? Tuossa se sattuu olemaan ehkä tuo siniverisyys, tai siis wannabe siniverisyys, niin on just se juttu, että ollaan allergisia tällaiselle niin sanotulle kenttätyölle. Ehkä yksi myös tämmöinen viitteinen todistusaineisto tämän herran luonteesta on se, että hän oli pitänyt tuolla Sveitsissä päin tällaisen esitelmän, missä hän kertoi siniverisyyden historiasta ja hyvin nopeasti oli sitten suistunut tämmöisiin juutalaisvastaisiin salaliittoteorioihin tässä omassa esityksessä. Antisemitismi ja Rothschildien salaliitot ja kaikki oli niin kuin siinä läsnä, niin kyllähän nämä saa niin kuin yhdisteltyä nämä palaset silleen aika kivasti. Sieltä se nostaa päätään taas se
se tota, pikku fasismi. Niin, niin. Ja siis oikea kysymys tuollaisessa tilaisuudessahan on siinä vaiheessa, kun yleisö saa esittää kysymyksiä, että mitä sukua vanhempasi ovat toisilleen? Koska aito siniverinen, eikö niin, eikö kaikki jotain serkkujensa kanssa tehtyä? Ja sitten aina niin kuin rosvosektoriin joutuu vähintään yksi penska siitä katrasta, koska sillähän on joku, vähintään joku surkastuva asia. Capitol Hillin valtaus, niin jos sen ajattelee semmoisena niin kuin, vähän niin kuin meeminä, kun jos me ajatellaan, me liitetään QAnon salaliittoteoria siihen ja sitten se tavallaan huipentuu siinä Trumpin kauden lopussa siihen Capitol Hillin stormaukseen, niin sehän varmaan niin kuin lietsoo ihmisissä eri puolilla maailmaa kaikenlaisia idiksiä, että hei, toikin on mahdollista. Mm-hmm. Niin olisiko tässä nyt kuulla ihan semmoinen niin kuin tavallaan spin-off alkuperäisestä ollut mielessä, että tässä mainitaan siis Financial Timesin jutussa, että nämä QAnon-läpät on ollut ilmeisesti lähellä sydäntä tässä vallankumousporukassa. Ja olisiko kuulla niin, että olisi saatu inspiraatio ihan vaan sieltä Yhdysvalloista, kun sieltä nyt inspiraatiota haetaan niin, muutakin. Niin, mutta siis, kun se esimerkkinä on vaan niin epäonnistunut, niin minkä takia sä haluaisit ottaa inspiraatiota sellaiset? Se on mun mielestä se järjettömyys. Just siksi, että se melkein onnistui. Niin. Siis siinä oli lähellä, että, että ne olisi saanut Mike Pencein käsiinsä siis varapresidentin. Niin joo. Jos se olisi onnistunut, niin se vallankumous olisi, niin kuin, en tiedä, olisiko siitä vallankumous tullut, eikä meidän tarvitse siitä spekuloida sen enempää, mutta siis ne olisi voinut telottaa sen varapresidentin, jos ne olisi saanut sen kiinni. Niin, no joo, mutta niin kuin niin. Jos sulla on, tiedätkö, joukko pöhköjä fasisteja, jotka haluavat verisen vallankumouksen, niin varmaan sieltä on niin kuin mahdollista katsoa, että tossa kohtaa ne meni pieleen. Jos ne olisi kääntynyt tuossa kohtaa käytävällä vasemmalle. Joo, Mike Pence oli siellä. Me tiedettiin se piiletkin vessassa. Olin nostanut kengät vessanpöntön päälle, ettei fuckii. Oikeasti? Ei mitään tekemistä minkään kanssa. Siis, mut siis, for real? Oi aija, tietää. Ei vaan, mutta siis ihan mitä vaan. Mike Pence tai Jack Pence tai kuka vaan John Pence, niin ihan sama. Ja olisiko lähtenyt niin yhdeltä tai kahdelta tai kolmelta, niin mun on niin kuin hyvin vaikea kuvitella, että missään tämmöisessä niin kuin edes vähän pseudojärjestäytyneessä länsimaassa, niin se, että sä valtaat jonkun rakennuksen, niin, sit niin. Sillä olisi niin kuin päivän, viikon tai kahden viikon jälkeen jotain helvetin niin kuin merkitystä. Päinvastoin se on vaan kaikki klik-klak ja sen jälkeen omaa budea ja sieltä sitten aina luukusta safkaa sisään ja välillä häsit, jos ei muuta. Mut se, mikä tästä puuttuu nyt tästä tämän prinssin vallankaappauksesta, ja miksei nyt sitten tästä Capitol Hill-vallankaappauksesta niin ikään, niin nythän, jos sä mietit tällaisia tehtyjä onnistuneita vallankaappauksia, siis ilman demokratian ääntä, niin oikeastaan mulle tulee vielä vain yksi vaihtoehto, joka on se, että sulla on armeija takanasi. Joo. Ja se on niinku se, millä sit saadaan niinku juntta asemiin ja sitten katkaistaan kaikki diplomaattisuhteet tai muut katkaisee ne diplomaattisuhteet. Ja sen jälkeen sulla on ehkä pieni chanssi alkaa pyörittää sitä valtakuntaa. Mutta niinku, onko Saksassa, mä en oikein tunne, että miten ylipäänsä voimakas koneisto siellä on sellaista armeijaa, joka nyt ei ole niinku Amerikan leimasimen alla? Niin. Mä luulen, että Saksassa on kyllä mietitty, että natsit ei palaa valtaan vallankaappauksen enää. Joo. Se on ehkä varmistettu. Mutta toi on totta, että jos valtaat jonkun keskeisen rakennuksen, niin se on vain symboli, joka rinnastuu siihen, että sä vaihdat lipun lipputankossa, että vedät siihen oman lippus, sulla on siinä merirosvolippu. Ei se vielä varsinaisesti tarkoita, että sä olisit yhtään mitään valtaa kaapannut. Ei niin. Tuolla Etelä-Amerikassa, mikäs maa se olikaan, siellähän yritti kaveri tehdä klassiset. Millä vuonna? Että, siis, hiljattain. Hiljattain, muutama päivä sitten. Että hän ei erokkaa, että hän niin kuin jatkaa presidenttinä vaikka kausi loppuun. Jaha, okei. Okay. Niin sitten iltaan mennessä niin, homma oli hoidettu. Niin, tuus nyt pois sieltä. Eli edes niin kuin perinteisissä heikoissa yhteiskunnissa, niin kuin banaanitasavalloissa, missä Keski-Amerikassa aina tehtiin 70-luvulla kerran vuodessa vallankumous, tai sotilasvallankaappaus, niin edes se sielläkään se ei onnistu. Niin kyllä mä oon vähän samaa mieltä, että Saksan kaltaisessa yhteiskunnassa olisi likimahdotonta ilman, että sitä olisi pohjustettu kansan kiihottamisella ja armeijan korruptoimisella ja ihan tällä kaikella. Mutta nyt, kun tästä mennään vähän eteenpäin, ja toi talvi näyttää ikävällä tavalla varmaan suuntaan nyt sitten meillekin, mutta varmaan nimenomaan Saksassa, että jos tässä kävisi niin, että kotitaloudet ja
tehtaat ja kaikenlaiset järjestelmän osat niin menee niin kuin oikeasti haukkaamaan vähän merimettäliin. Onhan tässä sitten sellainen mahdollisuus tosiaan, että sitä kaikupohjaa näille hulluille ideoille alkaa löytymään entistä enemmän. Ja silloin, en mä nyt sitten tiedä, ottaako tämä vihreätakkinen kaveri itseään niskasta kiinni ja toteaa, että nyt on aika lähteä tekemään kenttätyötä ja kuuntelemaan kentän ääntä. Niin, jos sä seuraisit tätä vanhaa historiaa, että ensin tähän epäonnistunut. Niin. Vallankaappausyritys, joka on ihan sössimistä. Sitten ollaan vankilassa, sitten kirjoitetaan kirja. No niin. Joo, ehkä tässä on... Ehkä se blogi riittää. Mä en tiedä, vankilassa niille ei vissiin ainakaan meillä päin, niin se internetyhteyt on ainakin rajattu. Eli ihan joka kyllä, päivä sä et pääse sinne heittää pössistengin kanssa. Mutta musta on hyvä muistutus siitä, että me pidetään itsestään selvänä tiettyjä asioita, kuten esimerkiksi, että kypsissä demokratioissa tällaista ei tapahtuisi. Tapahtuu. Niin sama asia koskee muita vapauksia, joiden varaan länsimaalainen yhteiskunta rakentuu. Me pidetään niitäkin itsestäänselvyyksinä siksi, että meillä on ollut perinteisesti niin vahva sananvapaus ja lehdistönvapaus ja tällaista. Mutta eihän ne ole lopulta millään tavalla voittamattomia tai murtumattomia. Periaatteessa niitä koko ajan yritetään jostain suunnasta vähän ahdistaa ja murtaa. Joo. Niin meillä pitää olla valot päällä sen suhteen, että ne perusarvot vaatii vaalimista ja jonkin sortin suojelemista. Vähintään mitä ne tarvii on niiden kunnioittamista. Oletko sinä ehdolla muuta keväällä? Mä voisin mennä. Tämä kuulostaa siltä. Mä voisin perustaa anti-woke-puolueen. Mutta esimerkiksi tämä woke-liikehdintä, niin mun mielestä osittain perustuu siihen, että ihmiset on pahoja, mutta ne ei vaan osaa arvostaa jotain asiaa, siksi ne pitäisi itsestään selvyytä. Niin kun tämä hyökkäys sananvapautta kohtaan, mikä on nyt laajalla rintamalla nähty länsimaissa, niin se on vaan osoitus siitä, että perusarvot on vähän päässyt unohtumaan. Ihan totta turiset, hei. Nyt niin, sillähän me ei mahdeta sit mitään, että jos olosuhteet alkaa menee siihen pisteeseen, missä semmoinen maltillisuus, niin kuin ikävällä tavalla se puhuttiin tästä sananvapaudesta, mutta siihen kuuluisi siis ihan pakettiin tämä, että 8 tyyppiä tällä laidalla ja 13 tyyppiä tällä laidalla huutaa, ja sitten keskellä suuri enemmistö seuraa sitä huutokilpailua ja ihmettelee, että maailma on vähän sekaisin, niin ikävä kyllä. Edes saattaa olla sellaiset ajat, mikä sitten tukee tätä niin kuin erikoishörhöjen osastoa. Niin, eikä mä sitä sano. Siis, että onhan tämä nyt kieltämättä, jos katsoo tätä ympäristöä, missä ollaan, ja niin kuin, miten paljon järjestelmällistä korruptiota nyt vaikka meilläkin on, ei tarvitse mennä Saksaan asti, niin ne oikeasti pistää vihaksi. Mä ymmärrän sen, että jengi vituttaa sen. Euroopan unionin valtaetäisyys tavallisista kansalaisista on ihan niin kuin poskettoman suuri, ja siellä on sitä suhmurointia. Siis kaikki tällaiset asiat pelaa niin kuin samaan pussiin, ja lopulta sitten kun leipä käy vähin, niin yleensä tapahtuu jotain. Mutta on tärkeää muistaa olla maltillinen, vaikka se on vähän siis niin kuin tylsäkin positio, mutta siellä keskellä on aika mukavaa olla. Suomalaiset on kyllä aika hyviä tässä maltillisuudessa. Me kenties niin pitkäpiimäisintä porukkaa ainakin kyllä. Euroopassa. Jossa tietysti handicapina on se, että ei muutenkaan olla trendien harjalla. Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.